Etkö sinä tosiaan erota väärää virettä oikeasta? Kuuntele. Mitä tuollaisilla korvilla voi lähteä musiikkiopistoon? Hävettää, et sitten kerro, että minä olen ollut sinun opettajasi. Ei kai sillä virellä tässä kohtaa ole niin väliä. Lähden sitä paitsi junalla. Se hauska poika. Voit sitten kertoa vitsejä kadulla rahasta, jos ei ala sävelkorva kehittymään. Mitä sävelkorva on sinuakaan auttanut? Kuulitko, Anni? Ole hiljaa. Pesisit itse edes pyykkisi. Saippua ostat ensimmäiseksi ja väkeviä et osta ollenkaan. Uuden puvun laitat päälle, koska ensivaikutelma on tärkein. Eikä se saa olla mikään tyhjä tasku, kun astut junasta Helsingin maaperälle. Mutta tyhjätaskuhan minä olen, mitä sitä totuutta kieltämään. Sellaista ei pidä koskaan mennä myöntämään. Ihmiset kohtelevat sen mukaan, mitä sinusta luulevat. Älä anna heille yliotetta olemalla liian rehellinen. Anni menee koko ajan huonommaksi. Hermot ei pidä yhtään. Onneksi sinä pääset väljemmille vesille suureen maailmaan. Meidän oma pikku Sibelius. Näytätkin ihan häneltä. Paitsi, että minä olen komeampi. Äläs ylpistele siinä. Söpöydellä ei pitkälle pötkitä. Peset naamas, kampaat tukkas ja laitat aina parasta päälle. Se on kovaa peliä siellä huipulla, Seelin. Muista, vaikka kaikki muut ihmiset ympärillä muuttuisi, niin äiti tukee ja pysyy samana. Jag vet inte om mer. Men jag tyckte att de sista 5 minuterna var det bästa. Och det blev bara bättre nära slutet. Då du har det vaknat upp dittills. Kanske det faktiskt låter bättre när man är vaken. Det stämmer inte alltid. Några gånger har jag helst sovit. Dessutom, hotet av en dålig föreställning är alltid bra. Då man anar att man snart kommer iväg. No, pojkan. Kanske var det inte helt i er smak. Men den där typen av dissonans kan väl vara normalt i framtiden. Inte kan väl sinsemellan en förenlika ljud aldrig låta bra. Människor uppskattar samma vackra toner oavsett tid. Att gå på samma spår leder bara till djupare spår som är svåra att komma ut ur. Snart märker man inte längre några andra alternativ. Huvudsaken är den över. Nu kommer krafterna ut för bankträning. Men imorgon är en ny dag. Bästa dag. Men mycket bra kunde du kröka som lärling. Och som pianist. Det är lätt för en författare att prata, då han redan för yrkets skull har en svans egenskaper. Pojken, imorgon ska det spelas. Ta ett par bitar socker i munnen så att du inte svimmar mitt i allt. Hej då! Hej då.
Perkele! Luulin osaavani soittaa. Ehkä alan sittenkin kirjailijaksi. Tulee parempi viinapääkin samalla. Ei itseään kannata soimata. Ei tätä monikaan ihminen kohmelossa soita virheittä. Ja tämä on sitä paitsi hyvää harjoitusta tulevaa konserttisalikiertuetta varten. Siellä ei lasiin syljetä ja soiton pitää silti kulkea illasta toiseen. Kannattaa hommata aina pieni nousu päälle ennen ensimmäistä nuottia, niin tunnet olevasi kuin pilven reunalla. Ja jätä aina hieman väkevää myös esityksen jälkeen nautittavaksi, niin säilyy motivaatio loppuun saakka. Noin. Annat sen mennä sinne pikkumasuun ja tehdä vähän taikoja. Siellä se jo vapauttaa ihanaa sateenkaaren väristä taikapölyä pikku seelimin avuksi. En tiedä mitä pöly on, mutta ei kurista kurkusta ainakaan niin paljon. Nimenomaan. Otappa vielä siitä samasta kohtaa kuin äsken. Äläkä ajattele, vaan tunne. Ajattelu on keskinkertaisuuksia varten. Niin kuin on selvinpäin soittaminenkin. Ole hyvä. Anteeksi, kiireinen sähköherra Palmgrenilla. Odotit sentään fiksuna miehenä kappaleen loppuun. Kiitos. No. Äiti kuoli eilen. Kuulin tämän uusitun version itse Kajannuksen johdolla ja nyt tuntuu, että kaikki muu on turhaa paitsi muodoista suurin. Sibelius on saanut jo ensimmäisen sinfoniansa niin monta erilaista, ainutlaatuisen kaunista osaa ja silti ne sopivat yhteen kuin olisivat tulleet jostain toisesta omasta maailmastaan. Oletko tavannut häntä? Onko hän sellainen kuin sanotaan? No ei kai kukaan nyt sentään sellainen ole. En ole terveydestä enempää keskustellut, mutta vaikuttaa olevan sopivan itseriittoon jo suureksi taiteilijaksi. Taidosta se ei ainakaan ole kiinni. Kyllä Sibeliuksen touhut ovat koko ajan olleet rahvaanomaisia. Brutaalia suomipojan itsetunnon kohotusta. Myönnä pois, että joku taika siinä pitää olla, jos tuolla tavalla erottuu muiden joukosta. Älä viitsi. Minä sävellän äidille ensimmäisen sinfonian. Hän haluaisi sitä. Kerro nyt, Anni, millaista sen sitten tulisi olla, ettei ole niin rahvaanomaista. Jotain kaunista tietenkin. Mutta kuitenkin kaihoisaa. Silti positiivista. Niin. Aivan kuin äiti. Siinä tapauksessa sen pitäisi päättyä liian aikaisin ja täysin yllättäen. Ihan niin kuin äidinkin elämä. Sitä paitsi. Tein nyt ensin se opera Daniel Jurtista, mitä uhosit. Vai onko se valmis jo?
Miten Annista on tullut tuollainen? Ei hän ole puhunut meille mitään. Tuli vain kesken lukukauden Leipzigistä täysin muuttuneena. Jotain järkyttävää Anni pitää sisällään. Eikä se auta yhtään, että ihmiset ovat ilkeitä. Tälläkin hetkellä hänelle varmaan nauretaan kaupassa selän takana. Yritän puhua hänelle, kun tulee sopiva hetki. Ei sellaista tule. Eikä hän halua sinulta apua. Miten olet ajatellut luistaa asepalveluksesta? Luistaa, eikä minun tarvi mitään vilunkia harrastaa. Olen likinäköinen pianisti, joten ehkä en ole se tappokone, mitä Suomen sotaväki haluaa. Tai ainakin toivon niin. Sitä paitsi liput Berliinin on jo varattu. Onpa hiljaa. Missä se Palmgren on nyt, kun sen soittotaitoa tarvittaisiin? Ei täällä olla Clementin soittamassa. Etkö muista, mitä herra opettajakin sanoi? Teoriaopintoja ilmeisesti haittaa soittaminen. No, mutta ei se mitään. Soiton kanssa joutuukin aina tutkailemaan annoskokoja. Alkaa olla huoli pojasta. Onko se innostunut teoriasta niin, ettei eri enää pratkee analyysille? Vai onko nyt taas joku svenskien juhlaviikko? Angor, Tarviiko aina aukoa päätään samasta asiasta? Katsos, ei sitä juurillensa mitään mahda. Ethän sinäkään sille mitään voi, että kielipään puutteessa vihaat kaikkea vierasta. Turpaa kiinni, Palmgreni. No äläs nyt hermostu, herra kuoronjohtaja. Se on sitä paitsi Palmgren. Vai onko se liian vaikea? Kokeilepa ensin omalla sukunimelläsi. Sano Clement. Monsieur Clement. Se on siis ranska ja tarkoittaa herraa. Kyllä minä sen tiedän. Minun viha koskee lähinnä tuollaisia pröystäileviä hurreja, jotka yrittää omia meidän isänmaa. Missä mies on ollut? Täällä on jouduttu kahdesta analysoimaan, eikä tosta kotilaisesta ole siihen, ei ainakaan humalassa. Niin, ei siihenkään. Tulee mieleen se yksi kerta, kun kotilainen ei pystynyt, tai pikemminkin pystyssä pysynyt, vaikka oli jo maksettu ja kaikki. Älkää turhaan nyt hyssytelkö. Minä olen jo levennyt aivan tarpeeksi. Heräsit sopivasti. Palmgreni tuli. No, tästä tuli nyt tällainen 2 puolihurri koskettava tapaaminen. Tämä tässä on Hinkke Blomberg. Suomen lahjakkaan uuden sukupolven taidemaalari. Tämä mies tekee 3 vartissa erittäin hienon muotokuvan. Lisäksi niistä saa erittäin ruhtinaallisen korvauksen. Kovin tuntuu rouville kelpaavan maalaukseni, koska itse asiassahan 3 varttiin sisältyy usein erilaisia lisäpalveluitakin. Siihen nähden hänen korvaukset eivät ole niin ruhtinaalliset. Mutta nyt on maalit ja kaikki lopussa niin, että huonolta näyttää. No hei, katsokas. Velini Allan antoi minulle toisen puvun mukaan ja vasta perillä totesin, että se tuntuu oikein istuvan. Yhtä hyvin voisis myydä tämän jollekin sitä tarvitsevalle. Nyt on Blombergille maalit ja pensselit. Lopun tuoton lupaan sijoittaa yhteisen illalliseen. Missä juhlat jatkuu? Ei missään. Ai niin. Meidät on kutsuttu huomisiin Kutsmanin juhliin. Siellä esiintyy Armas ja Maitti Järneberg.
Ehkä se on viimein maistaa sitä paljon puhuttua champagnea ja suudella Maikki Järnefeltin kättä. Ai kättä, keskity sinä vaan siihen champagneen ja jätä nuo hommat muille. Niin, harjoittele vaikka tuohon. Missä on arvostus? Missä on kunnioitus? Kuulitko sinä? Missä se on? Ja mikä on? Ai kunnioitus. Ei. Vaan Gutmanin ruipelo, missä se on? 2 minuuttia odotan vielä ja sitten tämä juna on mennyt. Saavat laulaskella ihan keskenään. En tiedä missä on, mutta kaikella kunnioituksella me olemme yli 2 tuntia myöhässä tapaamisesta. Ja hänellä oli ne tiukat aikataulut. Ja paskat! Kenen puolella sinä Voli oikein olet? Jos tällaisen toimiston perustaa, niin kyllä siellä pitää olla paikalla silloin, kun maailmankuulu laulaja tulee maapallon toiselta puolelta. Hyvää päivää, rouva Järnefelt. Kuuli äänenne ja päätin tulla tervehtimään. Heikki Klemettihän se siinä, Suomen kuorolaulun sanansaattaja. Tulitteko ihan Suomesta asti minua kuuntelemaan? Hei, itse asiassa opiskelen täällä toverieni kanssa ja saimme kutsun herra Gutmanilta. Toki teidän esiintymisenne on illan kohokohtaa. Niin kyllä onkin. Kop. Tännehän se Klemetti tuli. No, sieltähän ne janoisat saapuvat. Mutta saanko esitellä? Säveltäjä Otto Kotilainen, savolainen, mutta muuten mukava mies. Taidemaalari Hinke Blomberg, nopea ja pätevä erinäisillä osaamisalueillaan. Ja tämä tässä pianisti Selin Palmgren. Hänen puutteensa koskevat lähinnä sukujuuria. No, tämäkö on herra Palmgren? No, olen kyllä kuullut teistä. Minäkin olen kuullut teistä, rouva Järnefelt. Tai tietysti olen, kuka nyt ei olisi. Kuulkaapa herra Palmgren. Minusta näyttää nyt ikävästi siltä, että Armassa ei ehdi ajoissa illan esitykseemme. Säästäisi paljon vaivaa, mikäli te voisitte säästää minua siinä tapauksessa. Miltä kuulostaa? Niin, miksei? Tai siis totta kai, jos vain tällainen opintomatkasta uupunut opiskelija käy teille. Tiedän kyllä lahjanne, Palmgren. Ja sehän on vain säästämistä. Näkemisiin, nuoret toivot. Lähden hetkeksi lepäämään. Jos Gutman tulee, niin sanokaa hänelle, että fick dich. Polje. Vauhtia nyt. Fick dich. Täällähän te olettekin. Olitte kerta kaikkiaan suuremmoita. Kiitos ikimuistoisesta konsertista. Tosiaan lauloitte kuin enkeli. Itseään en niin paljon asiasta ymmärrä, mutta se oli kyllä kerta kaikkiaan oikein. Kyllä. Tehän vallan imartelette minua. Hyvä Palmgren, sinähän selvitit sen loistavasti. Niin, no, ei yhtään hassumpaa. Tässä kuule. Mitäs? Täällähän on koko konkkaronkka. No, pojat, miten olette viihtyneet Berliinissä? Todella hienosti. Missään ei taideelämä kukoista niin kuin täällä. On etuoikeus saada opiskella täällä. On toki, mutta mitä tulee kuvataiteeseen, niin ei ihan vedä vertoja Pariisille. Musiikkielämä täällä kukoistaa paremmin kuin missään muualla. Yrittäkäähän pojat nauttia talon antemista. Ei näitä joka päivä ole tarjolla. Täytyykö ottaa heti jotain vahvistavaa? Otetaan champagnea maestorolle. Ja serenaati illan hurmaavimmalle naiselle, Maikki Järnefeltille. Niin minä neitonen sinulle laulan kuin omalle kullalleni. Niin minä neitonen sinulle laulan kuin omalle kullalleni. Jos olis valtaa niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Jos olis valtaa niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Lankeanko hänen jalkoihinsa? Kysynkö sen kysymyksen, johon rakkaus vain antaa luvan? Jos joku saa nyt kuulla röyhkeästä teostanne, niin arvanette, mitkä seuraukset ovat meille molemmille. Sigrid. Olkoon tämä ikuisesti meidän salaisuutemme. Ei teitä kukaan moiti.
Te osaatte ne repliikit. Te osaa ne repliikit. Totta kai minä osaan. Olenhan minä teatteria harrastanut. Te rakastatte minua. Sittenkin te rakastatte. Mitäs täällä tapahtuu? Sanokaa se vain. En pelkää jäädä yksin. Me harjoittelemme Palmgrenin kanssa Daniel Hurtia. Niin. Katsokas, minä sävellän Daniel Hurtista oopperan ja te ihana Maikki. Mitä sävellän se teille? Palmgren on vähän kännissä. Vaikka täällä on muitakin, voisitko lopettaa tuon pelleilyn? Noniin, eiköhän lähdetä veliseen. Ei, meillä on harjoitukset vielä kesken. Palmgren, voisitko ystävällisesti lopettaa tämän ilveilyn? No sä nyt olen noin vihainen. Tämä on kiusallista. Oikein paljon kiitoksia loistavasta illasta, arvon herrasväki, mutta hyvää yötä. Minä sävellän sen. Daniel Hurti, minä sävellän sen sinulle, Maikki. Palmgren. Eiköhän se tullut jo selväksi! Nyt turpa kiinni molemmat! Lankeanko hänen jalkoihinsa? Kysynkö sen kysymyksen, johon vain rakkaus antaa luvan? Ei. Ei vielä. Hän näkee sen. Jos joku saa nyt kuulla röyhkeästä teostanne, arvannette, mitkä seuraukset ovat meille molemmille. Sigrid! Olkoon tämä ikuisesti meidän salaisuutemme. Ei teitä kukaan moiti. Te rakastatte minua. Sittenkin. Te rakastatte. Oliko mukavaa teatterissa? Piditkö hauskaa? Mitä nämä ovat? Ei tuon ikäinen poika tarvitse tällaista lukemista. Häpeäisit vähän. Chopin ja Weber ja Schumann. Mitä täällä tapahtuu? Mestari pianistimme tilailee haastavia nuotteja salaa. Ja tupakkikin haisee. Minä kiellän sinua koskemasta näihin. Ne ovat liian vaikeita sinulle. Minä kiellän sinua soittamasta omin päin. Joskus on vain hauskaa soittaa ihan huvin vuoksi. Tuo on oksettavaa kevytmielisyyttä. Minulla on aina ollut ankaria opettajia. Biederhoff oli opettajani ja hän aina vaati, että... Mutta nyt ei olla Leipzigin konservatoriossa. Eikä hän ikinä tule olemaankaan. Tällä kurittomuudella. Takki pois ja tekemään sormiharjoituksia. Minä menen nukkumaan. Sinä menet pianon ääreen. Mitä minä niillä loputtomilla sormiharjoituksilla teen? Ilman täydellistä tekniikkaa sinä olet 1 miljoonasta. Rahvaanomainen baarisoittaja. Parempi sekin kuin tällainen vankilassa eliminen. Onneksi ei tarvitse enää katsella tuota kevytmielisyyttä kauaa. Niinpä. Mene sinä taas isän rahoilla Leipzigiin, niin me muut voimme syödä kynsiämme täällä. Itse asiassa minä sävellän sillä aikaa Daniel Hurtista oopperan. Minä varoitan sinua, Selim. Tuollainen ylimielisyys kostautuu vielä. Minä varoitan sinua havittelemasta sitä vanhaa kotkaa. En minä mitään havittele. Tämä on aivan vilpitön arvostelu näkemästäni esityksestä. Tämä on työtäni. Maikki Järnefelt esiintyy Toskan roolissa niin täydellisesti ja veret seisauttavasti. Tihkuvaa eroottista teemaa peilaten.
arvasin tämän. Siinä voisi yhtä hyvin lukea, että Selim Palmgren on rakastunut Mike Järnefeltiin. Piste. Sinun pitäisi keskittyä soittamiseen. Että arvostella nyt vain on tehtävä, koska siitä soittamisesta ei kukaan tullut maksamaan mitään. Älkää nyt tehkö tästä mitään numeroa. Mike aikoo pyytää sinua kiertueelleen säestäjäksi. Miten niin, miksi pyytäisi? Sellaista kortit kertovat. Kyllä. Ei epäilystäkään. Sinä et saa suostua. Ei se ole vielä varmaa. Tai mitä, suostua mihin? Aiotko tosiaan rikkoa onnellisen perheen? Ja pilata tohraamattoman maineesi sellaisen kuluneen diivan takia? Hän on minua 7 vuotta vanhempi. Se ei tee hänestä kulunutta eikä mitään diivaa. Lopettakaa nyt tämä painostus, antakaa minun kirjoittaa rauhassa. Kuka tahansa voi säästää ja mielistellä häntä. Sinä olet jotain paljon enemmän. Et voi keskittyä moneen asiaan samaan aikaan. Selim, se on sinulle.
Niin viime yöstä se... Unohdetaan se, mitä viime yönä tapahtui. Olimme hieman humalassa ja sellaista sattuu. Unohdetaan. Niin, tai että jatketaan kiertoetta työtovereina, ystävinä. Eikä sitten pakottamalla voi unohtaa. Kyllä se siitä sitten päivä kerrallaan unohtaa. Minä olen rakastunut sinuun. Mitä? Kumorron. Luulit kyllä. Sellainen ei ole sallittua. Tärkeintä on nyt tämä meidän yhteinen kierto ja kaikki meidän suunnitelmat tuolla Euroopassa. En voi jatkaa tästä vain ystävänä, joten on ehkä parempi, että etsit jonkun toisen säästäjän. Toisen säästäjän? Entä jos minä halua ketään toista? Mene nyt siitä. Mene. Tähänkö minä nyt laulan? Ei sinun tarvitse koko päätäsi sinne työntää. Onko maikki valmis? Palmgren valmis? Täällä on valmista. Miksi aina joutuu aiheuttamaan tuskaa jollekin sillä, että itselle tulisi edes hitunen onnea? Mitä enemmän Herra meitä kurittaa, sen parempaa hän tarkoittaa. Daniel Jurtissa on paljon suuria sanoja. Siksi kai siihen rakastuitkin. Niin kai. Enhän minä voinut tietää sitä silloin lapsena, mutta siinä on paljon samaa kuin omassa elämässäni. Juuritin isä kuoli syyttömänä, jonka jälkeen hänen äitinsä tuli hulluksi. Minulla se oli vain toisinpäin. Ensimmäisen sinfonian teemaan hahmottamassa. Sehän on hienoa. Kai sinä sen oopperan sävelet kuitenkin ensin. Minulle. Kuin lupasit.
Jos saisin ensin sinfonian valmiiksi, niin eikö siitä olisi hyvä jatkaa Daniela Jurtin parissa? Jos ensin teet Jurtin ja jatkat siitä sitten sinfoniaan. En haluaisi olla mikään kehäraakki silloin, kun laulaa Secretin osan. Selmi. Kultaa. Eikö niin? Oikein. Niin kuin lupasin. Ehkä se on tehty sen poissaalta piilovirtillä. Se on kuitenkin melkein hyvässä mallissa ja siellä on työrauha. Hei. Joo! No, mikä on? Kaikki tuntuu taas menevän päin helvettiä. Armasta on aivan muuttunut ja pikku Eevakin on jotenkin etääntynyt äidistään. Eiköhän se oli ihan ymmärrettävää. Kyllä asiat siitä paremmaksi muuttuu, kun aikaa kuluu. Ei muutu. Meillä oli niin suuri riita, ettei Armas edes päästänyt minua enää sisälle. Mikä niin pahasti meni pieleen? Armas sekosi täysin, kun kerroin, että laulan Sigrid Stolharmin rooliin säveltämässäsi oopperassa. Pitikö nyt sellaista mennä sanomaan? Ei ole edes mitään oopperaa. Vielä se on keskeneräisenä tuolla huoneen lattialla torakoiden seassa. Pitäkö nyt tieteen tahtojen suututtaa Armas? Menetät vielä Eevankin, jos ette pysy väleissä. Sitäkö tahdot? En tietenkään. Eeva on minun kaikkeni. Niin. Kaikkesi. Mitä minulla siinä totuuksissa on? Onhan sinulla vaikka mitä. Sinulla on musiikki. Ja luomisen voima. Ja tietenkin minut. Ei verkä, ei saatana. No, mitä nyt? Ei mitään, käsi. No, hei. Ihana. Pidät siitä. Kyllä.
Ai. Emme me ole liian vanhoja omalle lapselle. Daniel Jurt on meidän lapsemme. Ei tällaisen elämään sovi mitään ylimääräistä huolehdittavaa. Ne on kaikkea matkustamista ja juhlimista ja köyhyyttä. No eihän meidän ole pakko matkustaa. Asetutaan Naantaliin ja esiinnytään harvemmin. Katso nyt, mitä lapsi on minulle ja Armaksellekin aiheuttanut. Pelkkää riitaa ja eripuraa. Sellaistako sinä kaipaat elämääsi? Se on yksi perkele, ettei taiteilijalle voi myöntää sen verran tukea, että saisi edes leipää kaupasta. Voisitte huomattakaan. Ei toi Jumalan pilkka nyt ainakaan auta asiaan. Hillitse itsesi. Perkele saatana, olen tässä hillillyt aivan riittävästi. Koko suudessoppa on tehnyt minusta Suomessa persona. No, raatanut ja näin sitten tappavat minut vähitellen nälkään. Helppoa se on kaiken maailman sibeliuksella, kun ei tarvitse erikseen anoa ja ravata joka pennin perässä. Suomen suurimman säveltäjän Jan Sibeliuksen 3. sinfonia C-duuri, opus 52, on jo ensi kuulemalta hienostuneen ja väreiltään vivahteisin suomalaisteos pitää. Raivaaminen! Minun pitää sanoa leivät, että mä kamala särkypohjassa. Anteeksi hirveästi, rakas. Minä yritän kuulla tässä nälkään mahdollisimman hiljaa. Vainainen makaaminen meillä ainakaan tuo leipää pöytään. Ja tuollainen sairas ihminen voi esittää Sigridiä. Hänen pitää olla elinvoimainen ja nuori. Olen sitä paitsi muutenkin koko ajan ajatellut, että sinulle sopisi paremmin Katrin pienempi rooli. Ystävä hyvä. Pahoittelut siitä, että olen humalassa tätä kirjoittaessani. Koen sen kuitenkin välttämättömäksi pahaksi, koska nyt on uskallettava puhua asiat suoraan. Sinun onneksesi armas ei ota minua enää takaisin, vaikka kaikkeni yritin. Lisäksi rakas pieni Eeva-tyttöni on nyt virallisesti Armaksen huolettavana. Jos edelleen olet samaa mieltä kuin lähtiessäni ja olet valmis ottamaan kumppaniksesi tällaisen vajavaisen, vanhan ja lihavan naisen, niin paremman puutteessa olen siihen valmis. Maikki.
Kulta, millaiset välit meillä on Joensuuhun? Eivät ainakaan sellaiset, että voisin taas pyytää rahaa. Voi Kulta. Onhan ne tilaukset vielä voimassa. On. Mutta eivät minut tähän hätään auta. Nappikauppaa muutenkin. Halo? On, kyllä. Vai niin, täytyy tarkistaa nuo päivämäärät. Kuinka suuri se palkkio? Ai, kuulostaa kyllä. Anteeksi, aivan pieni hetki. Koetaan parantua. Eli huomenna lähdetään viihdyttämään kulttuurinälkäistä kansaa. Ai niin. Halo? Itse asiassa meillä kävi tuuri. Meillä on juuri nuo päivämäärät vapaalla. Aivan, kyllä. Ei, kiitos teille vain. Kyllä. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos, hei. Herr Palmgren! Goddag. Var kommer ni ifrån? Jag kommer från hotellet. Nej, jag kommer från en ganska liten men trevlig stad som heter Norredal. Och vart är ni på väg? Till en stor och trevlig stad som heter Berlin. Rakt till Berlin? Inte alls. Det händer på följande sätt. Herrskapet Palmgren började en turné som omfattar nästan hela Finland. Den börjar idag i Åbo och efter en bred runda kring Finland slutar turnén i Helsingfors. Sedan reser vi till Berlin. Och vad ska ni göra i Berlin? Där ska jag arbeta. Blir det nu opera kanske? Kanske något lite större. En symfoni? När ska det bli färdigt? Vad ska det handla om? Ni har svåra frågor. Allt kommer att bli klargjort i sinom tid. Har ni förresten redan bekantat er med Sibelius fjärde symfoni? Den har fått världsomfattande väldigt bra recensioner. Det har man inte haft tid för. Adjö. Adjö. Hey! Hey! Können Sie bitte still sein? Hier wird geschlafen. Halt's Maul, Alter, wir quatschen nur! Seien Sie bitte still, meine Frau schläft und ich arbeite. Schnauze! Oder wir kommen da hoch! Wie bitte? Wie bitte? Wie bitte? Wie bitte? Täällä on mahdotonta nukkua. Ja työskennellä. Sekopeita täynnä koko Berliin.
Tuliko se kuitenkin jo valmiiksi? Mitä? Tuliko se valmiiksi? Hellealta se vaan jatkuu. Vuoristoilma on niin kirkas ja hyvä hengittää sen Berliinin kuumuuden jälkeen. Äänikin kulkee ihan eri tavalla. Minä näin merkillisen unen viime yönä. Ikkunani ylimmässä ruudussa oli suuri ruskea hämähäkki, joka kiipesi ylemmäs ja sen verkko hohti taivaankaaren väreissä. Kuunteletko sinä? Sota on syttynyt. Uhkaavia pilviä on ollut kauan, mutta Sarajevon laukausten pamahdettu asia on selvä. Sota on syttynyt. Ei herra Jumala sentään, mitä me nyt teemme? Me olemme autonomisen Suomen kansalaisia. Emmehän me ole sodassa kenenkään kanssa. Jos Venäjä on, niin olemme mekin. Voisiko uni merkitä Suomelle vapautta? Ristilukin verkosta. Kukopäistä toivoisi, mutta ei se taida niin mennä. Kyläläiset katsovat minua vihamielisesti. He ovat muuttuneet meitä kohtaan. Oikein pelottaa ne katseet. Kai tulet saattamaan minua. Emmehän me ole sodassa kenenkään kanssa. Sie sind verhaftet. Pidätetty. Aber wieso? Schämen Sie sich nicht. Ich bin Sängerin. Ich kenn ganz Deutschland. Maikki, rauhoitu, minä hoidan tämän. Halten Sie die Klappe. Sie sollten die Klappe halten, wenn ich spreche. Ymmärrättekö? Hän on kuuluisa säveltäjä Selin Palmgren. Maikki, anna olla. Wir sind Künstler. Vorwärts. Kuinka sivistymätöntä. Minä olen antanut saksalaisille niin paljon itsestäni. Tämä kiitos siitä kaikesta. Maikki, kulta, yritä rauhoittua. Jumala taivaassa, hän näkee teidän tekonne, hän tietää, että me olemme syyttömiä. Deutsch spreche. Wir sind unschuldig. Gott wird sie straffen. Tot den russischen Spionen! Tot den russischen Spionen! Tot den russischen Spionen! Es ist der Befehl der Kommissars. Te olette hulluja. Idioten! Ruhe! Vorwärts! Marsch! Lassen Sie meine Frau in Ruhe! Maikki, kulta, yritä rauhoittua. Haluan tietää, mistä tässä oikein on kysymys. Worum geht's denn? Der Herr arbeitet nicht und schreibt Rapporte an Feinde. En minä ole vakoja, minä kirjoitan arvosteluja suomalaisiin lehtiin. Vorwärts! Marsch! Selim! Vai kerta kaikkiaan naurettavaa. Sekin saatanan sydämettömät raakalaiset. Es ist lächerlich. Wir sind doch Finnen. Paskaa. Maikki! Tämä on paskaa.
Teelin, tämä on sikala. Kuuletko sinä? Otetaan nyt ihan rauhallisesti. Kaikki järjestyy kyllä aamulla. Mitä? Mitä? Pysy lujana! En minä pelkää. Jumala on kanssani. Eikö olekin? Herra on minun kallioni, linnani ja pelastajani. Minun vuoreni, johon minä turvaan. Ylistetty olkoon Herra. Minä vannon. Ja minä vapaudun täältä. Minä laulan vankiloissa. Teen kaikkeni niiden syyttömien puolesta, jotka vankilan muurien takana viettävät yhtä epätoivoisia hetkiä kuin minä nyt. Muuta en pyydä. Maikki. Maikki! En malta odottaa juhlia. Viimeistään perjantaina siivotaan. Eikö sinun pitäisi valmistautua? Maikki Järnefeltin laulunäytteissä esiin nousi kaunis virolaissyntyinen Minna Talvik, joka erottui muista kuin jyväakanoista. Melkoista tekstiä. Mutta olihan tämä Talvik aivan omaa luokkaansa. Niin taisi olla. Hyvä kun ei kuola valunut, kun suutelit hänen kättään ruusujen jaossa. Et sitten jatka sitä touhuasi, kun hän tulee. Eikö sinun pitäisi laittaa itsesi kuntoon? Älä nyt, oppilaani tulee vasta iltapäivällä. Sittenhän ehdit vaikka siivoamaan tässä välissä.
Miksi se on sinulle niin vaikeaa, että olen vain tässä rauhassa hetken? Mies ja vapaa-aika eivät sovi yhteen. Tiedän kyllä, mitä päästäsi pyörii, jos jäät tänne turhan pattina olemaan. No, minäpä lähden sitten vaikka ulos siksi aikaa. Toki sielläkin voi olla ihmisiä. Kyllä herra toimittaja tietää. Minna Talvik todellakin on kaunis virolaissyntyinen laulajatar, joka erottuu muiden joukosta kuin jyvät akanoista. Ei millään pahalla muita vieraita kohtaan. Tehän vallan imartelette minua. Ei. Kyllä minulla sen verran on kokemusta lähettää. Tunnistan poikkeuksellisen lahjakkuuden, kun sellaisen näen. Ja te, neiti Talvik, olette sellainen. Älkäähän nyt, herra Palmgren. Te taidatte olla hieman humalassa. Hän näkee sen! Niin taidan olla. Ei siinä mitään. Mitä te pidätte Daniel Juurtista? Voisitko lopettaa tuon pelleilyalus? Älä nyt, Maikki. Tämähän on se, mitä olet minulta aina vaatinut. Nuori ja kaunis uusi ystävä minulle. Vai eikö se olekaan enää hyvä idea? Sinä häpäiset minut vieraiden nähden. Lopeta heti. On se vaikeaa, kun yhtenä hetkenä pyydetään toista ja toisena jotain muuta. Kai se on sama miten tekee, kun koko ajan tekee kuitenkin väärin. Ei ole sinua hetkeen näkynyt. Taisi olla melkoinen yhteenotto. Sitäkin. Kuuntelin radiosta sinun juhlakonserttiasi, Seeli. Vai pitäisikö sanoa herran professori? Sait oikein Suomen laulun kunniajäsenyyden. Ylioppilaskunnan laulajat antavat suuren kunniamerkin. On siinä selkään taputuksia. Täytyykö sitäkin vähätellä? Pisti oikein vihaksi se Klemetin onnittelupuhe. Selkkaa pilkanteko. Toiset ovat saaneet saman arvonimen jo 5 vuotta aiemmin. Parempi kai myöhään kuin ei milloinkaan. Ainoaksi varsinaiseksi suurtyöksi jäi yksi opera. Ja senkin hän sävelsi ruotsinkielisenä. Se nyt tuli vain tyypillistä Heikin huumorin tajua. Totta, joka sana. Kannattaako ne muuta kissaa pitää, kun ne pystyy edes huolehtimaan niistä? Ei tarvitse viattomia kissoja syyttää. Mitä sinä oikein haluat? Sinun olisi pitänyt jättää hänet rauhaan. Maikinko vikasaanet on epäonnistunut? Myönnä. Minä olin oikeassa. Olit oikeassa. Olet oikeassa. Sitä varten tällaiset sisarukset ovat olemassa. Kun pitää puhua järkeä.
Selin. Selin. Niin mikä nyt on hätänä? Toinen Evan kaksosista on kuollut. Eikö se silti sairastanut syntymästä asti? Tyttö sairasteli. Tämä poika oli terve ja vahva. Nyt se on poissa. Ikävää. No niin, on ikävää. Ei tässä elämässä ole mitään järkeä. Terveet lapset kuolevat käsiin ja pahat ihmiset sen kun purskuttavat toisiaan hyväksi käyttöön. Itsekin tunnen oloni niin väsyneeksi ja vanhaksi, ettei tässä voi kuin huonommaksi mennä. Niin paljon uhrauksia ja mitä on jäänyt käteen. Onko olemassa mitään yksinäisempää kuin sammunut tähti? Maikki, älä viitsi. Nainen muuttuu hyödyttömäksi, kun ikää tulee. Miehistä tulee charmantteja. Sinun kannattaisi ottaa rinnallesi joku toinen. Älä taas aloita. Mitä hyötyä on roikottaa mukana tällaista väsynyttä ja vanhaa? Lopeta! En kestä enää yhtään kertaa, kun puhut noin. Minä yritän tässä olla rinnallaan rakastaa, mutta sinä teet sen mahdottomaksi. Minä sävelsin sinulle Daniel Jurti, vaikka halusin keskittyä sinfoniaan. Lisäksi säästin sinua pitkin maailmaa haudaten kaikki suuret hankkeeni ja haaveini. Kuka tahansa olisi voinut säästää sinua. Sehän on vain säästämistä, kuten itse sanoit. Enää minä voinut tietää, että sota tulee ja muuttaa kaiken. Elämä Amerikassa oli hyvä. Me tulimme taloudellisesti hyvin toimeen, mutta sieltäkin piti tulla takaisin Suomeen, koska sinua ei arvostettu riittävästi. Tai pikemminkin minua arvostettiin liikaa. Ystävät kaikkoavat, koska eivät uskalla tulla kylään kaiken maailman. Pikkuukkoisina maailmanlopun ennustusten keskelle. Perhesuhteet ovat jääneet taivaan taka-alalle, koska et ikinä halua lähteä mukaan. Annin tykönä liian saastasta ja Ruusenan Aiman tykönä liian ahdasta. Sinun vanhempasi kyllä käydään, vaikka sinne on 3-kertainen matka. Se on aivan eri asia. Ja kaiken tämän jälkeen saan osakseni vain mustasukkaisuutta ja tuota hinaista valitusta. Laitetaan itsesi valmiiksi, niin pääsemme lähtemään. Haluan olla ajoissa paikalla. Tiedän kyllä. Et saa antaa kuoron odottaa. Mene sinä vain edeltä. Eihän minua heti tarvita. Ei tarvita, mutta en halua taas selitellä, missä solisti on. Ymmärrätkö? Ymmärrän. Minä haluan vain valmistautua rauhassa. Muista, älä myöhästy.
kaksiviivainen tis ei ole korkea sävel. Ole nyt kiltti ja lopeta tuhlaamasta kuoron ja minun aikaa. Alusta viimeisen kerran. Rakas Selim, minulla on niin kova väsymys ja särky takaraivossa, että saatan kaatua kuolleena maahan milloin tahansa. Toivon, että minut poltetaan. Kiitos uskollisesta ystävyydestä. Sinun Maikkisi.
herra Palmgren. Anteeksi, että näin häiritsen teitä. Lupasin hakea nuotteja Maikin muistokonserttia varten. Hakekaa. Löytyykö sieltä mitään, neiti Talvik? Saisinko ottaa tämän mukaani? Se olisi tärkeä muisto. Toin sen Maikille toisella laulutunnillani. Totta kai saatte. Nalleja kyllä riittää. Jospa keittäisin teille kahvia, professori Palmgren. No, keittäkää pois. Ja sanokaa vai Selim. Täällä ei ole hetken professoreita näkynyt. Löydättekö te sieltä mitään? Teidän kielinen lohduttaa. Tuntuu, kun olisi vielä elämää jollain planeetalla. Te voisitte tässä odotellessa ottaa vaikka lasillisen vettä. Kiitos. Olemme tosiaan oppilaiden kanssa ajatelleet muistokonserttia. Mitä mieltä olette? Oikein hyvä. Autan kyllä kaikin tavoin, jos tarvitsee. En haluaisi häiritä teitä. Ette te minua häiritse. Piristätte minua. Hei Maikki rakas. Tulin nyt viimein. Tai tulimme. Minna tuli myös. Hei Maikki. Meillä on tässä nyt sellaista asiaa, että molempia hieman jännittää.
Mutta siis... Me olemme päättäneet Minnan kanssa mennä naimisiin. Ensi viikolla. Ja me nyt haluaisimme sinun siunauksesi tälle asialle. Kiitos tästä kaikesta. Olit paras opettaja ja ystävä, kuin äiti minulle. Paljon veit, mutta paljon myös jätit. Jätän teidät hetkeksi kahviin. Kiitos Maikki kaikesta. Jotenkin tästä. Sinä se olet aina tiennyt, mikä on minulle parhaaksi. Näkemisiin, rakas.
Kaartuvat puut ja lumiset sillat, joen yli kylmät illat käy, eikä pohjaa näy. Pimeyden peittää peili, jolla maailma kasvot sai. Koitan nähdä syvemmälle, mutta pinnan alle totuus jää. Kävelen sillalle yksinäisyyden sisälläkin, kylläisyyden käy. Lähemmäksi näen, tahtoisin muistaa vähemmän, mutten hylätä voi itseään. Kurkotin alas kuin lumiset puut, itseni näin ja unohdin muut ja vaikenin. Tien nyt mä en kuinka nuori olen, vasta kun seisoi takanaan. Tähdet ja kuu koitin nähdä syvemmälle, vaan pinnan alle vastaus jää. Sieluni kesti hiljaisuuden, tilan ja hetken avaruuden. Sen koin sisällä.